Dori, nyt oikea aamua vielä ja meikäläisellä arskat täällä päässä. Mennään arskat päässä vaikka, joo, sen takia kun toi, nyt se ei taas paista sieltä, vai kun paistaahan se sieltä. Tossa se paistaa toi saakutin aurinko ja meikäläinen kun istuskelee tossa, niin tohon se vaan tuikkii se aurinko niin saatanasti, eikä tossa pysty istuskelee, jos ei oo arskat päässä istuskelessa tossa. Tällaista ja eilen mä tuossa illalla vielä ennen kuin nukkumaan meni, niin tuli katsantua tämmönen elokuva. Oli kyllä loistava. Suosittelen ihmeessä kattelemaan. Toi Sandra Bullock loisti loistavasti. Toi George Clooney ei ole yhtään mun suosiossa. Onneksi ei hirveästi tässä ollut. Olihan se jonkunlaisesti esillä tässä, mutta se ei ollut niin loistava kuin toi Sandra Bullock on parempi. Ja oli kyllä loistava. 5/5. Loppuun asti toimintaa niin pirusti, että 5/5 oli toi tää leffa. Ja suosittelen ihmeessä katsomaan leffan. Joo, suosittelen. Don't let go, älä päästä irti. Sellaista ja tuolla on kello vielä sekaisin. Mä en ole vielä asentanut kelloa, en ole asentanut kelloa, ei oo ei ole mitään 9:30, vaan 9:30 tulee kelloja. Tämmöistä hiljasta. Ei kaupat ole edes auki, että hiljasta on S-pihassakin, ei siellä ole porukkaa. Ja tällaisen meikäläisen päivä tässä menee sitten jotenkuten. Ja katsotaan nyt, mitä tämä päivä tuo tullessaan. Teenkö pienen ulkoilun? Mutta sitten se ulkoilu on taas sellaista, että mä en oikein pysty kuvaamaan, jos mä lähden ulkoilemaan. Kännykällä kuvata sitten. On se aika perseestä, mutta ei voi mitään. Sellaista se on. Nyt ei saada sitten, saadaan nyt jonkunlaista ehkä ulkoilua, mutta ei oikein kunnollista, kun ei ole konetta, mihin videot laittaa näihin kuviin ja tällaiseen auringon tuikkeeseen täältä tähän, niin voisi vähän vaikka laittaa täällä hetkeksi tuulettuun taas ikkuna. Tää tuulettuun täältä, pistetään toikin tosta. Noin. Nyt toi pysyy tossa, jos tuulee, niin se ei lähde tosta irti. Toi pitää sen tossa ja tällaista. Näin se meikäläisen päivä täällä sitten alkaa ja menee hyvin. Ja sieltä se aurinko paistelee mukavasti. Tollaista oikein hyvää toista viimeistä pääsiäispäivää. Eli toinen pääsiäispäivä ja nyt on pääsiäiset kohta ohi, että viimeinen pääsiäispäivä menossa. Ja oikein mukavaa. Toista pääsiäispäivää, eli viimeistä pääsiäispäivää, ja muistakaa illalla katsoa. Walking Dead jatkuu, ja tollasta, ja kyllä se tästä. Mennään pikkuhiljaa eteenpäin, ja katsotaan mitä tää päivä tuo tullessa. Ei muuta kuin tsemppiä kaikille, ja tossa mä just mietin tossa justiin, että jos ei ole muutakaan mulla tänään mitään erikoista, niin mä ajattelin, että jos mä lähtisin pelailemaan tällaista peliä. Tossa ajankuluksi kohta. Far Cry 3 testaan PS3:lla, jos tätä lähtis testaa. Että onko tämä hyvä peli, niin tätä voisin lähteä testaamaan tossa hetken päästä. Joo, tällaista meininkiä meikäläisellä tässä. Ja kyllä se tästä pikkuhiljaa iloksi muuttuu tääkin päivä. Ja katsellaan ja näkyvillään täällä ja pistetään teille linjoille videoon, niin saatte sitten videoa katsella taas, eikä tässä mitään olla lopettelemassa, että kaikkia yritetään käyttää keinoja, millä videoa saadaan teille katsojille, että ei olla lopettamassa vielä. Enkä pidä taukoa videoiden teosta, ei pidetä taukoa, kun sen takia, kun tänä vuonna tulee 8 vuotta, jos saatais 10 vuotta, ainakin 10 vuotta täyteen, niin voidaan sitten miettiä, kun on 10 vuotta täynnä, että voisiko lopettaa vai pidetäänkö sitten taukoa lopettamisesta, kun on 10 vuotta täynnä. Se on aika hyvä saavutus, kun saa tässä 10 vuotta. Nyt on 8. vuosi tulossa. Enää 3 vuotta vielä. Tää vuosi, 8. vuosi ja 2 vuotta sitten siihen lisää. Niin sitten se olisi aika hyvä merkkipaalu, jos 10 vuottakin tupettaa sillä, että ei ole 10 vuoteen taukoja tupettamisessa. Niin se olisi aika hyvä saavutus. Vai mitä? Ei muuta kuin tsemppiä kaikille ja näihin ulkoisiin tunnelmiin. Pitäkää lippu korkealle ja tanko liukkaana. Muistakaa, pitäkää toisistanne huolta. Nyt on pääsiäinen. Vielä on pääsiäinen hetken, niin pitäkää toisistanne huolta.
tämmöistä näihin kuviin ja tunnelmiin täältä tähän.